No niin, vaan kytkin pohjaan. Joo. Ykkönen silmään. Tonne. Ja sitten lasket kytkimen ylös. Ja kun lasket se ihan varovasti ylös. Eiköhän ole syytä, että pannaan turvavyöt kiinni. No niin, yritetään uudestaan. Eli vaan virta päälle, moottori panas. Kytkin pohjassa, eiks niin? Kytkin pohjaan. Joo. Hyvä. Joo. Kytkin on nyt pohjassa. Ja kytkin hitaasti nostat ylös, niin päästään liikkeelle. Okei, mennään sitten tonne. Mitä sä nyt? No mä nyt vähän koita kolmosta. Eikö sun ole uskottava, mitä mä sanon? Hei, täällä on ihan autio. Tänne nyt vähän ajan kolmosen. Hei, aja takas sinne tontille nyt äkkiä. Joo. Ei, kun pysähdy nyt tähän. Okei. Mä ajan takas sinne tontille ja teen just niin kuin sä sanot. Kato nyt, mä oon ihan häkkinen. Formula kuski tee ehkä on parhaita mahdollisia esikuvia nuorille. No osaan nyt ainakin autoa ajaa. Niin, mutta nuoret yleensä ei osaa. Kato nyt, mä oon ihan valpas, auto pysyy tiellä. Hei, väistä! Kero! Se on Toni. Hei, nyt mä keksin mikä sopii tähän tilanteeseen. En mä polta. Ei tää tupakkaa. Kyllä nyt sen tiiän. Kokeille tulee hyvä olla. Ei tää mitään heroiiniä. Käydään vähän nurtsille. Kokeile. Tää rentouttaa. Tulee hyvä olo. En mä oo mikään narkkari. Sä yllättyisit, kun sä tietäisit, kuinka moni vetää ruohoa. Ihan ilman minkäänlaisia ongelmia. Niin, no voi olla, mutta musta on silti turhaa. Turhaa? Juota säkin kaljaa tai jotain siideriä. No itse asiassa en. Tai ainakaan humalaa asti. No, en mä tyrkytä. Mutta jos haluat, niin pyydät.